Huomaan, että jos voisi tehdä tämän tyylisen tekstin, niin sitten tein tämän ja laitan reijolle menemään. No sitten vierähti aika ja viime viikolla sähköpostissa tuli reijolta valmis paketti. Mä ajattelin, mikä olin onnellinen, kun siinä luki se nimi. Sitten että tämä on se valssi. Ja olen oikein tyytyväinen siihen koko pakettiin, että tällä lailla tuli tämä kappale tehtyä. Olin onnellinen. Oi niin onnellinen, kun meidän maailma yhdeksi piirtyi. Mitään pyydetty ei, mitään luvattu ei, silti sydämet toisiinsa liittyi. Sieltä on vasta melankoliaakin, kun oli onnellinen, eikö se enää ole?